No niin, terve vaan kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa tehdään taas vähän valmisteluja sinne ensi talven reissulle meidän naparetkisimulaatioon. Ja tällä kertaa tehdään vähän ruokia sinne valmiiksi, eli valmistetaan ihan perinteistä ilmakuivalihaa, seinäkuivalihaa, kuivalihaa, miten se nyt haluaakaan sanoa. Sillä on hyvin monta monituista nimeä. Eli kuivaaminen lyhyesti, niin yksi maan vanhimpia tapoja säilyttää ruokaa. Poistetaan ruoka-aineesta se vesi, mikä on alusta sitten sen bakteerikasvulle, niin saadaan ruoka säilymään sitten muutamista kuukausista, viikoista, vuosiin. Riippuu toki vähän mitä kuivataan, mutta kuivaliha erittäin ravintorikasta, tehokasta evästä on ja sitä on ollut näillä vanhoilla retkikunnilla aina matkassa, joten mekin sitä otetaan mukaan. Ja ilokseni voin ilmoittaa, että Fiskaalin teurastamo on sponsorannut meille tämän paistin, eli iso kiitos Fiskaalille. Löytyy Muhokselta tien varresta, niin kannattaa pistäytyä myymälässä ehdottomasti siellä. Ja nauhan sisäpaistie on mistä tehdään. Ja perinteisestihan Suomessa on tehty porosta, hirvestä, mutta voi ja käytännössä mistä vaan vähärasvaisesta lihasta tehdä. Ja me tehdään tosiaan tällä kertaa tästä naudasta. Ja nyt alkaa kevätkelit olemaan parhaimmillaan. Yöllä on 5-6 astetta pakkasta, päivällä sen verran lämmintä. Tuuli etelästä kuivattaa, niin saadaan kyllä varmasti ihan puolentoista viikkoon nämä kuivattua. Yksinkertaiset aineet, astia mihin suolataan. Tällä kertaa suolataan niin kuin karkealla suolalla, kuivasuolataan sitä. Saadaan sitä lihasta nestettä jo pois sillä lailla. Pystytään myös suolaamaan nesteessä, jos haluaa suolaliemessä, mutta mä suolaan nyt kuivassa. Paisti, tuukko, leikkuulauta. Siinäpä ne oikeastaan on mitä tarvitaan. No niin, tosi siististi leikattu paisti on kyllä valmiiksi, mutta leikataan ensitöikseen niin ihan kaikki tai mahdollisimman vähäksi rasva ja nämä sidosaineet kalavot pois. Se rasva ei taho oikein säilyä kuivattunakaan, niin leikellään sieltä vaan nuo ensinnä pois ja ne ei taho oikein, tai kuivuessa menee semmoiksi sitkaiksi koppuroiksi ja tuo rasva ei taho säilyä, tai se heikentää sitä säilyvyyttä niin paljon, niin se kannattaa leikata pois. Lihansyt menee selvästi niin kuin näin päin, niin lähdetään leikkaamaan ensinnä pitkin syytä, tämmöisiä sopivia pikkupalasia, parin sentin vahvuisia noin, vähän minkälaisia haluaa, niin saadaan pitkiä hyviä palasia. Tästä on sitten, kun se on kuiva, niin tästä on sitten hyvä ruveta vuolemaan palasia, niin saadaan hyviä. Jos halutaan kerralla murria, niin voi toki leikata näin päin, mutta se on vähän mieltymyskysymys. Miten on ruukannut näin päin leikata ensin. No niin, nyt meillä on oikein komiaa tämmöistä lihaa suiluava. Tämmöisenä niin se on vähän turha ehkä vielä reilua, niin pienitään pikkusen pienemmäksi näitä, niin saadaan ne kuivamaan vähän sitten nopeammin. Puolitetaan tuosta vaikka ja tuo voisi katkaista, niin tuohon kuivaa ja tämmönen iso mörkäle, niin laitetaan 4 osaan kerrasta. Siinäpä meillä on tämmönen lihaläjä nyt ja mä voisin tässä vaiheessa naruuttaa. Eli laittaisin pukata vaan reikä, virkkuukoukku on hirmu hyvä tässä hommassa, niin pukata vaan läpi ja nykäistä naruu siitä ja solomia, mutta taitetaan nyt siitä naruuttaa vasta suolaamisen jälkeen. Mutta ruvetaan suolaamaan seuraavaksi, niin
Siinäpä se alkaa sitten kohta nämä valmistelut olemaan. Tipotellaan pikkuisen suolaa pohjalle. Sinne ja sitten ei muuta kuin ruvetaan sinne lihoja laittelemaan. Minä suolaan tässä minun kylmälaukussa nämä, kun tässä on tuo reikä, mistä pääsee sitten nesteet vähän valumaan pois, niin saadaan se näistä kuitenkin irtoa nestettä tuossa suolatessa, niin ei jää se tuonne niin sitten lillimään. Pikkukerros siihen lihoja ja vähän suolukkaa taas. Ja toinen kerros lihoja. Se suola näyttää aika vähältä mitä siihen tulee, mutta se kyllä riittää kun karkeilla suolataan. Ja liha on tosi ohutta pientä viipaletta nytten. No niin, siellä meillä nyt on lihat suolautumassa, niin ei muuta kuin oikeastaan kansi kiinni ja avataan tuolta tuo roppu, niin sieltä pääsee sitten niitä nesteitä. Ja sieltä löytyy roppu tuolla, niin vesi pois. Niin nyt annetaan tämä sitten, nyt eletään sunnuntaita, niin tiistaihin asti olla, eli pari päivää pian. Ja kun on semmosia parin sentin vahvuisia nuo lihanpalaset ja lihaa suurin piirtein suolautuu, se on sentti per vuorokausi, mitä se suola uppoaa sinne, niin pari senttiä, niin se pitäisi olla ylihuomenna valaamis. Niin nostetaan viiliän paikkaan varjoon, niin eipä lämpene liiaksi, niin otetaan tiistaina suolasta pois ja laitellaan roikkumaan nämä, niin palataanpa tiistaina asiaan. Lihat oli kaiken kaikkiaan 3 vuorokautta suolassa ja suolaamisen jälkeen huuhtelin lihat kylmällä veillä. Lihat kun huuhtelee, niin niiden pintaa ei nouse sitten kuivuessa se valkoinen suola. Rakentelin sitten tommosen yksinkertaisen häkiin ja sen jälkeen ei ollut muuta kuin pujotella narut läpi lihoista. Virkkuu koukku, eli tuommoinen verkosta kalairrottelukoukku on tosi hyvä, ei muuta kuin painasee läpi ja nykäisee tuon narun läpi sitten tuosta lihasta. Sen jälkeen vaan pikkusen tuolla ohulla narulla lenkit ja ei muuta kuin häkkiin kuivumaan. Lihojen kuivaaminen onnistuu keväälle niin pitkään kuin vaan on yöpakkasia. Ja tuommoinen varjosa paikka, mihin aamulla päivällä pikkusen aikaa paistaa aurinko ja mihin tuuli käypi, niin on oikein hyvä paikka kuivata sitten. Lihat on otettu ylhäältä pois ja nämähän on hyvin kuivanut. En rupia painoja tästä laskemaan, mutta kyllä se yli puolet siitä häviää nestettä pois painosta tästä. Ja ehkä ohuet palat meni ehkä pikkusen liian kuivaksi, mutta paksummat palaset niin hyvin on jäänyt vähän tämmöistä niinku punakkaa tänne lihaan sisälle. Eli semmonen sopiva pehmiä kuivaus. Ja suolaa ei ole yhtään liiaksi, vaikka se nyt 4 päivää oli 3 päivää suolassa, niin ihan passeli. Semmonen 3-4% tosiaan oli lihan painosta sitä suolaa, niin tosi hyvä. Mitä tästä pikkusen nopeasti on tosiaan maistellut, niin vuoleskellut, niin löytyy sisältä pikkusen punaista ja oikein hyvä kuivaliha tästä tuli. Nämähän säilyy tällä lailla ihan kuivassa pimiessä paikassa, niin meneekö pitkään? 1-2 kuukautta. En uskalla sanoa mitään varmaksi. Mutta koska näitä tarvitaan sitten vasta ensi vuoden helmi-maaliskuun vaihteessa, niin minä pakkaan nämä vielä pakastepusseihin ja pakastan ja otan sitten ennen reissua vasta sulamaan
niin eipähän tuu syötyä. Sillä tämä on kyllä semmoista suolukkaa, että nämä kyllä häviäisi muutaman illan aikaa, jos sattuisi muutaman purkin keskiketterää ottamaan. Joo, kyllä tuli hyvä. Lihat on pakattu. Tämä yhden minä jätän maistiaisiksi ja laadun valvontaan ihan sen takia. Niin nämä tosiaan nyt vaan pakkaseen ja ottamaan itse reissua. Erittäin iso kiitos Viskaalille. Saatiin sieltä tosiaan tämä naudanpaisti tähän kuivalihaan, niin kannattaa käydä tutustumassa. Oulun alueella löytyy kaupoista kyllä heidän tuotteitaan lihoja, niin iso peukalo heille. Mutta eipä siinä. Kiitoksia kun katsoit tämän videon ja tässä näitä vaellukselle valmisteluja tulee olemaan jatkossakin, niin eipä siinä kuin seuraavaan kertaan. Morjens!